Mä oon Henrikka Mäkelä ja mä oon maalivahti ja pelaan PK:ssa. No varmaan ikimuistaisin niin on joskus, kun me voitettiin C15 niin fan-turnaus, niin se on jäänyt ehkä eniten mieleen. No mun esikuva on Tinni ja Riikka Korpela. Ja joo, se vaan on mun esikuva. Okay, sit No mun pari kaveria pelasi jalkapalloon ja sit sen toisen isä oli valmentaja ja se oli aika innokas niinku kyselee mua koko ajan treeneihin. Ja sit lopulta mä vaan sanoin, että joo. Ja sit mä olin siellä treeneissä. No paha kysymys, mutta kyllä mä mietin pitkään, kun mä valitsin, mutta sit mä päädyin varmaan fudikseen, koska se on joukkoilla. Kanasalaattia kokis. No ehkä se, miten mä päädyin maalivahiksi, niin se oli vähän niinku puolivahinko. Se sama valmentaja, ketä niinku hommas pelaamme fudista, niin se pakotti mut maalivahtitreeneihin. Ja mun ekat maalivahtitreenit, niin ne oli, mä pelasin sen nahkahanskoilla. Ja en osannut yhtään, mut siitä sitten jotenkin vaan lähti. Ei oo. Muuta kuin et juo kahvia. Ei oo. Peskarissa. No, mä voisin kysyä varmaan kans sit Velmalta, että miten sä päätit maalivahdiksi.